tervehdys. Tämä on Vastuunkantajat podcast ja ensimmäinen jakso, johon minulla on ilo saada vieraakseni kansanedustaja, ex-työministeri Arto Satonen. Tervetuloa Arto mukaan podcastiin. Kiitoksia ja kiitos kutsusta. Vastuunkantajat podcast-sarjan ajatuksena meillä on tehdä näkyväksi tamperelaisten ja pirkanmaalaisten päätöksentekijöiden työuraa ja käsityksiä vastuullisuuden eri muodoista ja merkityksestä henkilöiden uran eri vaiheiden näkökulmasta. Sinä olet toiminut elämäsi aikana monessa vastuullisessa tehtävässä, niin poliitikkona, urheilujohtajana kuin yrittäjänäkin nuorempana. Mistä vastuun kantamisessa ja vastuullisuudessa sinun mielestä on kysymys ja mitä se sinulle merkitsee? No ehkä se lähtee siitä, että pyrkii ne asiat hoitamaan hyvin, mitkä on omalla vastuualueella. Että esimerkiksi ministerin tehtävässä oli sillä tavalla selkeää, että hallitusohjelmasta tietty osa, johon toki pääsin itse jo aikaisemminkin vaikuttamaan, niin siitä oli ministerin vastuulla ja ministerin vastuulla oli viedä ne asiat läpi. Ja sitä tehtiin ja se oli siinä mielessä vastuunkantoa kyllä viimeisen päälle, että tuli sitten mitä tahansa, niin silti niitä asioita vietiin lävitse. Että siinä oli munkin aikana, oli lakkoja ja oli kai mielenosoituksia ja muita, mutta koska näimme, että asiat ovat välttämättömiä Suomen talouden ja hyvinvoinnin kannalta, niin vietiin läpi. Sitten taas yrittäjänä ollessa se on vähän toisenlaista se vastuunkanto, mutta siinä tietysti kyse on siitä, että hoidetaan sitä omaa yritystä sillä tavalla, että se menestyy ja silloin myöskin työntekijät pärjää osana sitä yritystä. Eli se on taas sellaista vastuunkantoa ja sitten taas urheilujärjestössä, niin se on ehkä yksi kaikkein haasteisimmista, koska siinä kuitenkin suuri osa ihmisistä on vapaaehtoisesti mukana ja sun pitää saada myöskin ne innostua ja pysymään siinä mukana ja viemään sitä omaa juttua yhdessä eteenpäin. Vastuunkannon hyvin erilaisia, mutta mielenkiintoisia muotoja kaikki. Kaikki hyvin erilaisia, kyllä. Kyllä. Lähdetään tuonne Näsinpuiston suuntaan kävelemään. Sinut tunnetaan erityisesti lentopalloilun vaikuttajana ja olit muun muassa Lentopalloliiton puheenjohtajana vuosina 2011-2014. Lisäksi olet ollut aktiivisesti mukana urheilun ja liikunnan järjestötoiminnassa eri tasoilla. Ja nyt urheiluhan se tarjoaa meille suuria elämyksiä, ilonhetkiä ja vaikuttaa parhaimmassa mahdollisessa tapauksessa jopa kansakunnan tämmöiseen ilmapiiriin. Otetaan nyt vaikka esimerkkinä 95 vuoden jääkiekon MM-kulta, joka toi Suomeen valtavasti innostuneisuutta ja uutta energiaa, mikä sitten Nokian ja muun tekemisen kautta siivitti Suomea aivan uudenlaiseen nousuun sieltä 90-luvun lamasta. Samanlainen ehkä tämmöinen sukupolvikokemus on 1952 vuoden olympialaiset Suomessa. Muistan, miten oma isoisäni aikoinaan, siis sitten en ole tietenkään 52 vuonna elänyt, mutta oma isoisäni niin aina korosti näiden olympialaisten merkitystä Suomen nousussa sieltä sotavuosista eteenpäin. Niin miten sä Arto itse arvioisit näiden urheilutapahtumien ja voittojen vaikutuksia Suomen taloudelliseen menestykseen ja mikä sellainen urheiluvoitto tai urheiluteko olisi sellainen, joka nyt innostaisi suomalaisia ja Suomea seuraavaan menestysnousuun ja olisi ehkä jonkinlainen jopa sukupolvikokemus? No se oli erittäin hyvä kysymys myöskin, koska tämä on vähän, siinä taloushan on osittain myös psykologiaa. Toki kun muistan itsekin sen 95 jääkiekkomestaruuden ja myöskin sen, että miten se nousukausi sitten lähti liikkeelle. Toki kun te hyvin kuvasit, niin siinä oli Nokia ja muuta ikään kuin olemassa niihin nousuun liittyviä elementtejä. Mutta se on itse asiassa vähän samantyyppinen tilanne kuin tälläkin hetkellä. Meillekin tuli nyt tämä valtava jäänmurtajakauppa. Meillä on isoja hankkeita telakkateollisuudessa ja muilla muulla sektorilla. Ja siellä meillä on niin tavallaan nousun avaimet olemassa, mutta ehkä sellainen psykologian lukko vielä puuttuu. Se on tietysti sitten, että kun tämä maailma polarisoituu ja myöskin ihmiset, mitä asioita ihmiset seuraa, niin ne jakautuvat, niin onko enää niin, että yhdistääkö mikään enää niin paljon kuin 95 jääkiekkomestaruus? Niin se on hyvä kysymys, mutta musta tässä oli kyllä sellaisia piirteitä myöskin tässä koripalloilijoiden menestyksessä viime kesänä. Hieman oli myös lentopallo, mutta se oli ehkä vähän kauempana, kun se ei tapahtunut täällä. No tietysti nyt meillä on lentopallon EM-kisat täällä Tampereella vuoden päästä, että siinä mä uskon, että siinä on yhden tämmöisen jättipaukun paikka. Mutta toki suomalaiset varmaan kaikkein eniten sytkähtyy juuri jääkiekkovoitosta tai sitten yleisurheilun tai
hiihdon, että jos siellä Iivo Niskanen 50 voittaa, niin kyllä sekin kova juttu taas on, tai viestikulta tai muu, että kyllä sieltä tulee niitä juttuja, mutta ne on todella tärkeitä kansakuntaa yhdistäviä asioita, ja otetaan esimerkki toisesta laista. Harri Heliövaara voitti eilen Masters-turnauksen. Hän on voittanut myös tenniksessä nelinpelissä jopa Grand Slam-tasolla. Eli kyllä tällaiset kaikki vaikka ne kohdistuu vain osaan väestöstä, niin niillä on merkitystä. Kyllä. Muutama sana, Arto, urheilijoiden omien tekojen vastuullisuudesta. Jalkapalloilija Riku Riski kieltäytyi aikoinaan leirimatkasta Katariin ihmisoikeustilanteen vuoksi. Tämä Riskin teko vaikutti merkittävästi tietenkin suomalaisen urheilun vastuullisuuskeskusteluun, ja Helsingin Sanomien urheilutoimittaja Ari Virtanen tuossa itse asiassa vastikään esitti, että Palloliiton pitäisi palkita Riku Riski tällaisella Captain's Ball-palkinnolla, joka myönnetään vuosittain jollekin henkilölle erityisen positiivisesta ja merkittävästä työstä suomalaisen jalkapallon hyväksi. Millaisena sinä pidät, Arto, tätä Riku Riskin ratkaisua, ja millaisena näet urheilijoiden oikeuden ylipäätään ottaa osaa ja vaikuttaa yhteiskunnallisiin asioihin? No täytyy sanoa, että se oli hieno teko, ja itse asiassa seurasin sitä asiaa aika paljonkin, koska tähän liittyi nimenomaan nämä ihmisoikeusrikkomukset, mitkä tässä kuvasit, niin ne liittyi nimenomaan työelämän kysymyksiin. Eli siellähän oli kyse siitä, että teetettiin ihan kohtuuttoman pitkiä työpäiviä ja hyvin olemattomilla korvauksilla ja sitten vielä niin, että näillä työntekijöillä ei käytännössä ollut mahdollisuus irtaantua tässä tehtävistä. Eli nämä oli kyllä vakavia rikoksia siellä, ja todennäköisesti johti myös siihen, että siellä joitakin työntekijöitä kuolikin tämän prosessin aikana, mikä on tietysti aikamoinen juttu. Eli kyllä se oli hatunnoston arvoinen teko, ja ylipäätään on kyllä huolestuttava piirre tässä urheilussa, että monet nämä isot kisat ovat tällä hetkellä niin, että niitä ainoastaan nämä tämmöiset autoritäärisesti johdetut valtiot, jossa ihmisoikeuksien kanssa on huomattavia ongelmia, niin ne ovat ainoita, jotka näitä kilpailuita sitten enää hakevat tai kykenevät järjestää, kun niistä on tullut niin kalliita, että tässä on varmaan koko urheilumaailmassa on tarkastelun paikka. Sen lisäksi, että jokainen urheilija voi tietysti itse tehdä tällaisia hyviä tekoja. No, kolmas tämmöinen urheilu- ja liikunnan vastuullisuuteen liittyvä teema on koko kansan liikuttaminen. Liikunta elämänpituisena harrastuksena ja niiden tietysti tuomat aika merkittävätkin terveyshyödyt. Jos ajattelet näin niin kuin urheilujohtajankin näkökulmasta, niin millaisena teemana pidät tätä, ja ollaanko me tehty tarpeeksi kansakunnan liikkumisen eteen, ja mitä me voitaisiin tehdä vielä enemmän, että saataisiin entisestään porukka liikkumaan? No, mä luulen, että ei ole tehty kyllä riittävästi. Toki kaikki urheilujärjestöt, myöskin lentopallossa ja monessa muussa, tehdään paljon töitä sen eteen, että lapsia ja nuoria saadaan harrastuksen piiriin, ja pyritään edesauttamaan myöskin vähävaraisten perheen lasten pääsyä, mikä on todella tärkeää. Että se on ihan hieno asia, mutta sitten tietysti kun mennään tänne kuntoliikunnan puolelle, niin meillähän on käytössä kaikenlaisia liikuntaseteleitä ja muita tällaisia muotoja, ja kunnat tarjoaa niin ulkoliikuntapaikkoja kuin uimahalleja ja muita paikkoja, mutta siinä ehkä käy jotenkin niin, että ne tavoittaa ne, jotka ovat jo ikään kuin valmiiksi kuntourheilijoita, ja sitten niitä ihmisiä, jotka eivät sitten, jota ei sitten saada ikään kuin näin helposti ikään kuin mukaan, niin on vaikea saada ylipäätään mukaan, ja kyllähän tietysti tällä kunnolla on kansanterveyden kannalta ihan olennainen kysymys, ja myöskin työurien kannalta, koska nyt työuria joka tapauksessa ne pitenevät, ja on tietysti hyvä, että myös vanhempana ollaan vielä hyvässä kunnossa, eli kyllä kuntourheilun edistäminen on äärimmäisen tärkeää. Oma kuntourheiluun liittyy pitkälti siihen, että tänä päivänä käyn erittäin usein uimassa, ja siitä on tullut mulle sellainen oma kuntoilumuoto. Joo, se on hyvä esimerkki, ja itsekin kun juniorina urheilin paljon, niin se on jotenkin jaksanut kantaa niin kuin aina tänne 40-vuotiaaksi astikin, että se elämäntapa on jäänyt niin kuin päälle. Että sillä on paljon merkitystä, miten siellä nuorenakin porukka saadaan liikkumaan. Aivan ehdottomasti. Siirrytään tästä liikuntapuolelta tuonne yrittäjyyden ja talouden maailmaan. Sä oot toiminut nuorempana pitkään pienyrittäjänä ja tunnet sitä kautta tietenkin hyvin myös yrittäjien arjen surut ja ilot. Aihe on merkityksellinen myös siksi, että kun puhutaan vastuullisuudesta
ja vastuullisista yrityksistä, niin keskustelussa korostuu monesti isot ja merkittävällä tavalla työllistävät yritykset. Mutta samalla on kuitenkin tärkeää muistaa, että pienyritykset näyttelee myös aika isoa roolia Suomen valtion sekä alueiden talouden näkökulmasta. Otetaan esimerkki vaikka nyt tästä pienyrittäjien kasvusta, niin yksin yrittäjälle se aika isokin askel monesti on se, että uskaltaa työllistää sen ensimmäisen työntekijän omaan yritykseensä. Niin onko Arto nyt niin, että pienyritysten kasvuedellytykset jää meillä vielä tällä hetkellä liian pienelle huomiolle ja pienyrityksistä ei yksinkertaisesti vielä puhuta riittävästi? No sanotaan, että jos lähdetään siitä liikkeelle, että minkälaisia näitä pienyrityksiä on, että osahan niistä yksinyrittäjistä niin voi ehkä sanoa paremminkin, että ne on itsensä työllistäjiä ja ne myy sitä omaa osaamistaan, omaa ammattitaitoonsa yrittäjänä, mutta ei niillä välttämättä ole edes tarkoitus ottaa ketään töihin, vaan ne myy sitä omaa ammattitaitoaan. Ja siltä osalta varmaan asia on aika lailla ok. Mutta sitten tietysti kun tullaan siihen porukkaan, joka nimenomaan yrittää kasvattaa sitä yritystoimintaansa ja ottaa niitä ensimmäisiä työntekijöitä, niin sitä me ehkä ei kieltämättä riittävästi ole niin huomioitu. Sitten kun mennään vähän siitä isompaan yritystoimintaan, sanotaan semmoiseen 10, 20, 30 työllistävään, niin näiden kohdallahan me on tehty tällä vaalikaudella todella isoja muutoksia, jotka parantaa heidän tilannettaan. Me on YT-lain velvoitteita kevennetty, me on parasta aikaa keskustellaan henkilökohtaisen irtisanomisen helpottamisesta, paikallista sopimista on lisätty. On tehty todella paljon sellaisia uudistuksia, jotka palvelee tämmöisiä sanotaan alle 50 henkeä työllistäviä, mutta sekään ei ehkä puhuttele sitä, joka ottaa sen ensimmäisen vieraan tai toisen tai kolmannen. Ja silloin ehkä on ihan totta, että näiden uudistusten lisäksi sinne tarvittaisiin vielä sinne ikään kuin tämmöisiä täsmäkeinoja. Niitä on joskus kyllä kokeiltu sellaisia, että esimerkiksi sosiaalikulusta saa alennusta määräajaksi tai että YELissä on tiettyjä helpotuksia uudelle yrittäjälle ja muuta, mutta sinne ehkä oikein sellaista viisastenkiveä on vielä löydetty ja tämä potentiaali on ehkä sellainen, jota pitäisi kyllä paremmin hyödyntää. Kyllä. Jos ajatellaan näitä pienyritysten niin kuin roolia meidän yhteiskunnassa vielä vähän laajemmin, niin miten sä itse näet näiden pienyritysten roolin vastuullisen, ja korostan tässä niin vastuullisen markkinatalouden kehityksessä? Miten se vastuullisuus konkretisoituu käytännössä? No kyllä mä sen sillä tavalla näen tärkeänä, että nämä pienyrittäjät on kuitenkin, ne on niin omalla kasvollaan siinä toiminnassa mukana. Ja silloin se myös tarkoittaa sitä, että niiden on toimittava asiakkaan näkökulmasta vastuullisesti, jotta ne säilyttää sen asiakkaansa luottamuksen tai voittaa sen luottamuksen uusien asiakkaiden piirissä. Eli siinä mielessä mä kyllä uskon, että tämä vastuullisuus ja pienyrittäjyys sopii oikein hyvin yhteen. Hyvä, hienoa. Jos otetaan vielä jotain konkreettista tähän loppuun pienyrityksiin liittyen, että mitä meidän pitäisi tehdä vielä enemmän, jotta pystyisimme tukemaan pienyrityksiä ja niiden jatkuvuutta sekä rohkeutta sinne kasvuuralle. Mainitsit tuossa monia erilaisia asioita, mutta jos nostaisi vielä tähän loppuun pari konkreettista. No sanotaan, että kyllä tämä YEL on ainakin sellainen asia, että nyt meillä kun tämä YELin maksaminen perustuu niin alan keskiarvoon ja se ei kyllä kerro koko totuutta, ei varsinkaan silloin kun uusi alalle tulija on kyseessä ja muuta, että siinä, että me päästä sillä YELissä järjestelmään, että todellisten tulojen perusteella tämä maksetaan, niin mä uskon, että sellainen uudistus saadaan aikaan ja se on yksi tämmöinen hyvinkin keskeinen. Sitten toinen olisi sitten tietysti löytää se joku porkkana siihen ensimmäisen työntekijän palkkaukseen, mutta se on kyllä pakko sanoa, että se on helpommin sanottu kuin tehty, koska siinä tulee sitten niitä aitoja haasteita sen suhteen, että jos vaikka näistä työn sivukuluista lähdetään tekemään jotain alennuksia, niin siihen tullaan myös sitten niin kilpailutilanteeseen suhteessa muihin yrityksiin ja muutkin yritykset usein on aika pieniä, että se ei ole ihan yksinkertainen ratkaisu, mutta varmaan sieltäkin jotain saataisiin olla löydettävissä. Hyvä. Siirrytään tässä kohtaa sieltä yritystasolta enemmän ehkä kansantalouden tasolle ja otetaan seuraava keskustelukokonaisuus, joka on vastuu kansantaloudesta ja suomalaisesta työstä.
Ja aloitetaan tässä tämmöisestä yleisestä keskusteluilmapiiristä. Sinä olet ollut ministerinä tekemässä monia vaikeitakin päätöksiä ja olet matkan varrella joutunut niitä perustelemaan hyvinkin erilaisille yleisöille. Ja nyt politiikkaa seuratessa niin näyttää olevan joskus tyypillistäkin, että eri mieltä olevat henkilöt kyseenalaistaa jopa päätöksentekijän henkilökohtaiset tarkoitusperät täysin. Esimerkiksi niin, että tehdyillä päätöksillä pyrittäisiin kyykyttämään toista ihmistä tai muuta vastaavaa. Ja tämä sosiaalinen media, niin se on vienyt keskustelun tämmöiseen jatkuvaa, voisiko sanoa, lähitaisteluun jopa, jossa fokuksessa ei ole niinkään faktat, vaan tarinat, jossa tavoitteena ei ole ymmärrys, vaan toisten kantojen lyttääminen. Niin kuinka vastuulliselta tällainen retoriikka sinusta näyttäytyy ja ennen kaikkea, niin miltä se sinusta päätöksentekijänä ja ihmisenä tuntuu? Aivan erinomaista kysymyksen asettelua. Ja se ensinnäkin lähtee siitä liikkeelle, että tämä sosiaalinen media, joka itse asiassa on tullut siinä aikana, kun olen ollut kansanedustaja tämän 22 vuotta, että sitä ei mun alkuaikana vielä merkittävässä laajuudessa ollut, niin se on muuttanut kyllä tätä politiikan tekemistä sillä tavalla, että sosiaalisessa mediassa, jossa kaikki poliitikot tänä päivänä ovat, mutta siellä menestyvät kyllä sitä kautta ne, jotka kärjistää asioita. Ja tavallaan kiihdyttää sitä vastakkainasettelua ja tuo esille ongelmia, mutta ei kerro ratkaisuja. Ja tämä on kyllä kieltämättä niin kuin hankala tilanne ja vaikeuttaa sitä päätöksentekoa, koska päätöksenteko useimmiten on kuitenkin kompromisseja. Varsinkin Suomen kaltaisessa maassa, jossa meillä on aina on monipuoluehallitus, niin ei siellä yksikään puolue tai kukaan tee päätöksiä yksinään, vaan ne tehdään yhdessä. Ja tämä on niin sellainen piirre, me ei tietysti tätä saada pois, mutta joskus pitää myös ymmärtää nähdä sen ikään kuin sen kärjistyvän vastakkainasettelun yläpuolelle ja ymmärtää, että suuri osa ihmistä on kuitenkin sellaisia tolkun ihmisiä, jotka haluavat, että nämä asiat hoituu ja heidän elämä menee eteenpäin. Ja tämä oli ensimmäinen pointti. No sitten toinen pointti oli tähän, että se muakin on kyllä asia, joka henkilökohtaisesti aika paljon ärsyttää, että kun me tehdään päätöksiä, jolla me nimenomaan vaikka taloudellisesti tiukkojakin ratkaisuja, jolla me pyritään siihen, että tämä hyvinvointiyhteiskunnan rahoituspohja turvataan, niin joku näkee sen, että näitä tehtäisiin jotenkin ideologista syistä jotakin eturyhmiä vastaan tai jonkun toisen eturyhmän puolesta. Ja tässähän siinä missään nimessä ole kyse. Ja sitten ehkä kolmas pointti vielä siihen, että miten tämä henkilökohtaisesti tuntuu, niin sanotaan näin, että pystyn ehkä aika paljon sitä käsittelemään, vaikka tulee kaikenlaista kritiikkiä myös ihan omaan ulkonäköön liittyvää tai jotain vastaavaa, mutta kyllä silti täytyy sanoa samalla tavalla kuin Tampereen entinen pormestari Kalervo Kummola, että aiheeton kritiikki satuttaa aina. Et silloin kun se kritiikki on niin aiheellista ja asioista voidaan taistella ja niistä perustella niitä mielipiteitä ja siitä löytyy argumentteja puolesta ja vastaan, hyvin harva asia on mustavalkoinen. Mutta sitten kun mennään tavallaan sinne aiheettoman kritiikin puolelle, niin silloin se on asia, joka ei kuulu tähän järjestelmään. Joo, se on kyllä hyvin sanottu ja suomalaisten voima on kyllä varmasti ollut aina se, että osataan yhdessä viedä asioita eteenpäin. Vaikka asiat taistelee välillä, ja tämä on tärkeää muistaa myös tulevaisuudessa. Joo, ja jos tähän saa sen verran vielä jatkaa, niin minusta tämä oli nyt erinomainen ratkaisu, kun tehtiin tämä päätös tästä velkajarrusta, koska siihen lähes kaikki puolueet, vasemmistoliittoa lukuun ottamatta, kaikki muut lähtivät, ja se tulee määrittämään myös seuraavien eduskuntavaalien keskustelua, koska silloin sun on oikeasti kerrottavaa, että millä tavalla sä vastaat tähän talouden haasteeseen. Sulla voi olla siinä säästötoimia, sulla voi olla verojen korotuksia, mutta sä et voi siirtää sitä maalia, vaan sulla on niin tavallaan annettava vastuullinen vastaus ja mä luulen, että siitä tulee olla isokin vaikutus siihen, mitä vaalialla keskustellaan. Erinomainen esimerkki. Samalla tavalla toimimme myös Tampereella, että talouden tasapainotusohjelmasta sovittiin jo edellisellä vaalikaudella ja sitten lähdettiin toteuttamaan vasta nyt. Mennään muuten tässä kohtaa, täältä näkyy aika hienosti täältä Näsinpuiston kalliolta meidän Tampere. Kyllä. Kokonaisuudessaan. Joo, ja siellä näkyy hotellitorni ja Ilves ja Kyllä se. Ja niitä tulee varmaan vielä näitä tornitaloja lisää näiden nykyisten lisäksi, se on oikein ymmärtänyt Tampereen kaavoituksen. Se on jo totta. Sinä olet, Arto, perehtynyt kansantalouden ja suomalaisen työn teemoihin niin ministerinä, kansanedustajana kuin aiemmissa tutkijan töissä myös ulkomailla ja liiketalouden opettajatehtävissä täällä Suomessa.
Tiedät, että yhteiskunnassa oleva pääomat ja paikallisessa taloudessa kiertävä raha ovat vastuullisen, toimivan ja työllistävän talouden tukijalkoja. Otetaan esimerkkinä tähän meidän puolustuksen määrärahat, johon liittyvät varat vastaavat tulevaisuudessa Suomessa 5% meidän bruttokansantuotteesta. Tämä on niin iso raha, että sillä on toki suuri merkitys kansantalouden ja työllisyydenkin näkökulmasta, minne nämä puolustushankintoihin osoitettavat panostukset suuntautuvat. Ja tämä vastaavaa keskustelua on käyty nyt esimerkiksi viime aikoina pääkaupunkiseudun ratikkoihin liittyen. Olisiko meidän tarpeen tulevaisuudessa tarkemmin vielä tarkastella ja arvioida teollisen yhteistyön merkitystä ja painoarvoa julkisen sektorin miljardiluokan investointihankkeissa kansantalouden ja erityisesti työn näkökulmasta? Joo, kyllä tässä sellaisia piirteitä tietysti on, koska tämä puolustusmenojenkin kasvu, niin se merkittävällä tavalla muuttaa tietysti myöskin sitä valtion budjettirakennetta. Tietysti täytyy ajatella myöskin niin, että puolustusteollisuuden tai puolustusmäärärahojen kasvun ensisijainen tehtävä on tietenkin vahvistaa Suomen puolustusta, ja ihan kaikkea tarvittavaa me emme myöskään kotimaasta löydä, vaan että on tiettyjä puolustussektorin rooleja, vaikka nyt esimerkiksi nämä ilmavoimien hävittäjät, jotka on nyt sellaisia, että niitä ei varmaan meillä kotimaisin keinoin kannata lähteä valmistamaan, meillä ei ole sellaista osaamista. Mutta sitten taas toisaalta meillä on vaikka Patrian 6x6 ajoneuvojen erittäin hienoa osaamista, jota me voimme myös myydä maailmalle isossa laajuudessa ja sitä kautta saada myös vientituloja samaan aikaan, kun panostamme siihen itse. Eli mä näen kyllä sen, että tähän puolustusteollisuuteen panostaminen kannattaa tehdä myös siitä näkökulmasta, että me saamme sinne myös vientituloja. Ja sitten toisaalta taas, mitä tämä toinen esimerkki, mihin viittasin, niin täytyy sanoa, että kun se päätös tuli, että tämä Helsingin ratikatilaus ei mennyt Škoda Transtechille, jossa itsekin olen käynyt, niin ymmärrän toki sen, että hankinnat tehdään omilla kriteereillänsä, enkä tunne tämän kauppojen yksityiskohtia. Nyt tästä ilmeisesti vielä oikeudessakin sitä käsitellään, mutta onhan se valtava menetys meidän kansantaloudelle. Ja silloin kun Tampereen ratikka tehtiin, niin yksi sen parhaita puolia, olin itsekin silloin ajamassa voimakkaasti ja Tampereen ratikan rahoitusta, oli se, että merkittävä osa siitä hyödystä meni myös Kainuuseen, jossa nämä valmistetaan nämä ratikat. Ja ainakin Tampereella nämä ovat olleet erittäin hyvin toimivia, ja olisi voinut kuvitella, että nämä ratikat, jotka toimivat Tampereella, toimivat hyvin myös Helsingin olosuhteissa. No, nyt vastuullisuus korostuu nykylainsäädännössä ja päätöksenteon kulttuurissa myös Euroopan unionissa, ja hyvä näin. On kuitenkin syntynyt useita tämmöisiä, voisiko sanoa jopa paradoksaalisia tilanteita, jossa korostettaessa vastuullisia hankintoja esimerkiksi puhtaan siirtymän tai ekologisuuden näkökulmasta muut vastuullisuuden ulottuvuudet, kuten sosiaalinen ja taloudellinen vastuu eurooppalaisen ja suomalaisen työn näkökulmasta, saattaa jäädä vähän vähemmälle huomiolle. Esimerkki. Me luodaan monesti kannustimia hankkia sähköisiä ajoneuvoja julkiseen liikenteeseen, esimerkiksi sähköbusseja tai muita vastaavia, mutta Euroopasta ei välttämättä aina löydy toimittajia, jotka pystyisivät niitä toimittamaan. Ja koska hankinnat halutaan monesti tehdä nyt, eikä huomenna tai pienen päästä, niin me ollaan ehkä jopa pakotettuja tekemään sitten näitä hankintoja muualtakin kuin Euroopasta. Niin saataako, Arto, tai onko mahdollista, Arto, että tämän tyyppisissä tilanteissa niin me sahataan talouden kehityksen näkökulmasta jopa omaan nilkkaamme, jos me korostetaan vastuullisuuskeskustelussa ja regulaation kehittämisessä liian kapeata vastuullisuuden näkökulmaa? Asia on juuri näin. Olen tästä täysin samaa mieltä siitä, mitä hahmottelit, että tässä olisi tärkeää pitää tämä ekologinen, taloudellinen ja sosiaalinen vastuu niin kuin mielessä samaan aikaan, koska kuten me kaikki tiedämme, niin
niin ne valtiot, jotka ovat kykeneet huolehtimaan vastuullisesti omasta ympäristöstä ja tekevät niitä tekoja, joilla ympäristö paremmin huomioidaan, lajien monimuotoisuus ja ilmastonmuutoksen haasteet, ne ovat niitä valtioita, jotka ovat myös taloudensa osanneet hoitaa ja ovat sosiaalisesti kestäviä. Ne valtiot, jotka ovat taloudellisesti heikossa tilassa ja eivät ole sosiaalisesti kestäviä, niin ne eivät hoida myöskään ympäristöön liittyviä asioita. Eli ilman muuta nämä 3 asiaa pitää yhdessä. Hyvä. Ja sitten tähän loppuun sellaiseen asiaan, josta on vähän erilaisiakin näkemyksiä. Tämä on noussut esiin, kun mä tutkijana siviilityössäni kysyn haastatteluissa toimitusjohtajilta globaalista markkinataloudesta. Niin näkemykset saattaa erota itse asiassa aika paljonkin toisistaan tänä päivänä. Ja tästä syystä on pakko kysyä, nyt kun tässä yhdessä kävellään, että onko vapaa ja globaali markkinatalous ja sen edellytykset sinun mielestä vielä voimissaan? Ja mä kysyn tätä siitä syystä, että eri puolilla maailmaa ajatus paikallisten yritysten tukemisesta on saanut nostetta ajatuksellisesti ja konkreettisestikin. Ja samaan aikaan esimerkiksi huoltovarmuuskeskustelu korostaa vähintään tiettyjen toimialojen suhteen meillä täällä Suomessa ja Euroopassakin omavaraisuutta. Niin nyt kun sä oot perehtynyt kansainvälisen talouden käsitteisiin ja mekanismeihin ja myös nykyiseen turvallisuusympäristöön, niin onko vapaa ja globaali markkinatalous sekä sen ihanteiden edellytykset vielä sinun mielestä voimissaan? No, tämä on kyllä todellakin megaluokan kysymys tässä ajassa, jossa me nyt elämme. Mä oon tosiaan toiminut aikaisemmin kansantaloustieteen opettajana ammattikorkeakoulussa ja mä oon aikoinaan opiskellut tätä kansainvälistä kauppaa niin sanotusti David Ricardo nopein. Hänhän 1800-luvulla oli merkittävä poliitikko ja yhteiskuntatieteilijä ja hän jo silloin opetti sitä, että miksi tuotanto kannattaa pitää siellä, missä sille on niin parhaimmat luontaiset edellytykset ja että miten tämä kansakuntien välinen kauppa lisää vaurautta kaikkialla maailmassa. Ja lähtökohtaisesti uskon siihen ajatukseen edelleen, mutta samaan aikaan pitää toki olla niin, että nämä kaupan pelisäännöt pitää olla samat. Eli jos meillä on sellaisia kaupan toimijoita, jotka esimerkiksi ei välitä ympäristöarvoista, ei välitä työntekijöiden oikeuksista, ei noudata samoja sosiaalisia tai ihmisoikeudellisia standardeja, niin se tietysti muuttaa tätä tilannetta. Ja sitten tietysti tämä huoltovarmuusnäkökulma vielä siihen liittyen, että mitä kriisin aikana, mikä se meidän kestävyytemme kriisin aikana on. Eli nämä toki tulee tähän rinnalle, mutta isossa kuvassa mä olen edelleen sitä mieltä, että tämä globaali markkinatalous on ollut se, joka on kaikkein eniten saanut maailmassa ihmisiä nousemaan köyhyydestä keskiluokkaan ja sitä kautta sillä on ollut iso vaikutus kyllä. Ja sanoisin ehkä tähän lopuksi vielä, että se mitä mun on kaikkein vaikein ymmärtää on se, että samanlaisten alueiden välillä on tulleja. Että USA ja Kanadan välillä on tullit, niin se on vähän niin kuin olisi Pirkanmaan ja Uudenmaan välillä tullit, koska siinä tavarat ja ihmiset liikkuu koko ajan rajan. Ja myöskin, että USA ja EU välillä on tullimuuri. Mä hieman paremmin ymmärrän sitä, että jos meillä on tullit vaikka suhteessa Kiinaan, mutta se, että USA ja EU, joiden kauppa on itse asiassa hyvin tasapainossa keskenään, kun otetaan huomioon myös palveluiden kauppa, että siinä lähdetään tullien kautta suojaamaan omaa tuotantoa, niin en usko, että se toimii kummankaan eduksi. Että juuri tuossa viikonloppuna katselin sitä, mitä Ronald Reagan oli aikoinaan sanonut vapaakaupasta, ja kyllä hän mun mielestä on edelleen siinä ihan oikeassa, että se johtaa vaan tällainen samantyyppistä alueiden välinen tullimyyri, niin inflaation kasvuun ja pitkässä juoksussa myös työllisyyden heikentymiseen ja alempaan elintasoon kuin mitä muuten päästäisiin. Hyvä. Itse olen syntynyt vuonna 1985 ja täytyy sanoa, että oma ikäluokkani, niin me ollaan aika tässä maailman historiaa taaksepäin katsoessa, niin aika tämmöinen puhdasoppinen ikäluokka niin kuin vapaan globaalin markkinatalouden niin kuin kasvattaja ollaan ja muuta, että tietyllä tapaa, mutta realisti niin kuin sisällä niin toki niin kuin näkee sen, että aika vahvoja muutosvoimiakin tässä ja murroksia meillä niin kuin maailmalla on tällä hetkellä näkyvissä. Kyllä, ja niihin täytyy tietysti meidänkin myös pienen valtion sopeutua. Hyvät podcastin seuraajat, meidän kävely Arton kanssa johdatti meidät tänne tallipihaan täällä Tampereella ja nyt me päästään nauttimaan kahvihetkestä täällä iltavalojen pikkuhiljaa syttyessä aktiivisten tamperelaisten vastuunkantajien ja arjen tekijöiden kanssa. Meillä mukaan keskusteluun liittyy Heli Sundell. Terve. Terve. Sekä Sointu Lanki. Arto, siellä on sinun paikka, pääset sinne
Heli ja Sointu, tervetuloa mukaan ohjelmaan. Kiitoksia. Tästä on luontevaa jatkaa samalla, kun otatte siitä kahvia, niin Heli, sinun kanssasi olet ollut pitkään mukana koulutusalan tehtävissä ja työskennellyt koulutusalan organisaatioissa. Ja tiedän, että tämä koulutusaihe on teemana hyvin lähellä sinun sydäntäsi. Ja nyt onkin tilaisuus tässä kysyä myös Artolta tähän liittyviä kysymyksiä ja nostaa muutama aihe tarkempaan tarkasteluun. Heli. Me puhuttiin just Soinnun kanssa, ennen kuin tuli tässä tuttu ääneksi kuulin, niin tästä tekoälystä. Ja sehän on semmoinen asia, mikä askarruttaa koulutusmaailmaa paljon. Siis mehän ollaan mielettömässä muutoksessa, eikö vaan? Kyllä. Joo. Ja voi sanoa, että meillä koulutetaan tekoälyä, meillä niin kuin pohditaan sitä, että miten se tulee niin kuin ammatissa. Mutta sitä mä niin kuin pohdin ja mietin, että miten me varmistetaan, että koko Suomi saadaan tähän tekoälyjunaan. Joo, se ei ole ehkä mun ihan parhaita osaamisalueitani, mutta tästä kyllä eduskunnassakin aika paljon puhutaan tällä hetkellä. Ja nimenomaan puhutaan siitä, että tuleeko tämä tekoäly millä tavalla muuttaa myös työvoiman tarvetta. Ja onko tiettyjä työtehtäviä, jotka tulee vähenemään tai jopa häviämään kokonaan tekoälyssä. Sitten ehkä kuitenkin vielä isompana asiana on se, että miten sitä tekoälyä pystytään järkevällä tavalla hyödyntämään työn tehokkuuden kasvattamisessa, koska tämähän on meillä ollut yksi heikkous viime aikoina, että oikeastaan Nokian kultavuosien jälkeen niin meillä ei työn tehokkuus ole juurikaan tai on kasvanut hyvin niukasti. Eli se on varmasti yksi sellainen asia. Eli kyllä se, mutta se on toisaalta se on myöskin sillä tavalla vielä vähän uusi, että me ei oikein tiedetä, että miten me siihen, mitä se kaikkea se tulee muuttamaan. Mutta hienoa tietysti on se, että Suomi on tässä yksi merkittävä toimija ja näyttää siltä, että tämä Nvidian ja Nokian yhteistyö tulee olemaan yksi keskeinen myöskin tämän asian hyödyntämisessä ja varmasti myös meidän koulutuksessa niin täytyy tällä hetkellä, ketä sitten miettii esimerkiksi meidän opetuksen rakennetta ja mitä tutkintoihin vaaditaan ja muuta, niin täytyy varmasti miettiä sitä, että millä tavalla tämä tekoäly tuodaan osaksi sitä koulutusta. Joo, siis ainakin tuo aikuiskoulutuksessa on jo tutkinnon perusteissa otettu tekoäly. Et se on hirveän niin kuin otettu siellä, mutta niin kuin vielä enemmän, että miten varmistaa, kun aikuiskoulutustukea ei ole. Joo. Niin miten me varmistettaisiin se, että tavallinen tattiainen saa sen osaamisen? Joo, siis mä muistan silloin, kun olin työministerinä, niin meillä on sellainen TE-neuvosto, jossa on siis edustettuna meidän niin koulutusalan OKM-keskeisiä toimijoita, keskeisiä virkamiehiä. Sitten siinä on myöskin niin työmarkkinajärjestöt molemmin puolin pöytää edustettuna. Ja siellä just käydään näitä tavallaan koulutuksia ja työelämään ristikkäisiä asioita, niin siellä aika paljon nostettiin sitä esille erityisesti sekä työnantaja- että työntekijäpuolelta, että ehkä ei niinkään kannata hakea niinku uusia tutkintoja kokonaan, mutta sellaisia tutkinnon osia, jolla niinku tavallaan sitä olemassa olevan työvoiman asiantuntevuutta voidaan niinku lisätä. Ja tässä olisi varmaan sellainen kohta, missä voitaisiin tehdä kolmikantayhteistyötä, niinku valtio tavallaan veronmaksajan rahoilla, sitten työnantajat osallistua siihen, että heidän työntekijänsä taidot paranevat ja varmaan myös työntekijä itse. Eli tavallaan tällaisella kolmikantayhteistyöllä uskoisin, ja silloin tietysti voidaan sitä koulutustakin järjestää pitkälti niin, että ei tarvitse olla poissa työelämästä tai ollaan vaan vähän poissa työelämästä ja tehdään niin kuin työn ohessa sitä koulutusta. Joo. Ja näitä tutkinnon osia onkin hienosti lähdetty tekemään, että niitä on olemassa jo. Kiitos Heli ja kiitos Arto kiinnostavasta keskustelusta tekoälyyn ja koulutustarpeisiin liittyen. Sointu. Tiedän, että paikallinen omistajuus- ja osuustoiminta, osuuskunnat on sinulle tärkeä teema-alue. Ja nyt kun työministeri Arto Satonen on tässä meidän kanssa paikalla, niin on hyvä hetki nostaa esiin hieman ehkä tätä osuuskuntienkin työllistävää merkitystä. Oikeassa seurassa ollaan nyt, Arto. Ja vuonna 2014, kun tuli uusi osuuskuntalaki, niin jollain tavalla mä innostuin ihan hurjasti tästä. Mä olin silloin yrittäjänaisissa ja me järjestettiin siellä koulutusta ja siitä alkoi tämä innostus. Ja sitten perustettiinkin semmoinen maahanmuuttaja paluumuuttajille, mutta siihen tuli sitten maahanmuuttajatkin, perustettiin sellainen osuuskunta, joka toimi yli 10 vuotta.
Tällä on erittäin ihana tai hieno työllistävä vaikutus. Ja kun ajattelee, että kun he säilytti kumminkin tämän työttömyysturvansa, että jos he itse hankki sen työpaikan, oli 10 päivää esimerkiksi kuussa töissä ja 10 päivää näin. Ja tästähän sitä Arton puoleen käännyinkin silloin, kun Marinin hallitus teki sellaisen esityksen, että osuuskunnan nämä jäsenet tällaisessa osuuskunnassa, jossa ollaan osakkaita, niin että ne vaan naamioituu naamioituu työntekijäksi, vaan ne on yrittäjiä. Ja mä katson sitten, että kuka on ollut valiokunnassa ja näen sun nimen, että Arto. Ja soitan sinulle ja se oli joulukuun alkua ja soitin sinulle, että tuu tänne Sastamalaan ja siellä oli sitten Petteri Orpokin sattui olemaan sitten samaan aikaan siellä. Ja näinhän siinä kävi sitten, että sä sait sen estettyä, että tällaista ei tullut. Koska se on ihan perustavaa laatua oleva asia. Ja sitten myöskin, että miten hurjasti, että näistä 10, niin mä voin heti luetella, että 5, jotka sitten 10 vuoden jälkeen perusti oman yrityksen. Sitten sellainen, mikä jäi sitten kaivertamaan, joka ei sitten vielä mennyt läpi, joka on niin kuin hoitamatta, niin on se, että kun yksi työnantaja meni konkurssiin ja siellä oli ollut 2 meidän osuuskunnan jäsentä. Ja mä sitten palkkaturvaan kirjoitan, niin sanon, että ei, että kun ei ole suoraa työsuhdetta. Mutta kun tuossa laissa sanotaan, että ne on osuuskunta, on niiden työnantaja. No siis kyllä tässä Sointu hyvin kertoo, että miten se hyvin heillä toimii. Ja itse asiassa aikaisemminkin Antin kanssa puhuttiin vähän tästä, että on se sitten osuuskuntamuodossa, on se kevytyrittäjyysmuodossa, mutta tavallaan se, että meillä on kyllä tarve siihen, että varsinkin silloin, kun ihmiset on vaihtamassa alaa, että ne kokeilee jotain uutta ja sitä ei voi tietää, että tuleeko siitä ammatti, kestääkö se, onko esimerkiksi, jos rupeat tarjoamaan jotain palvelua, niin onko sille riittävästi kysyntää, että se pystyy sinua elättämään tai saat siitä edes osa-aikaista työtä tai muuta, niin siinä tarvitaan semmoisia niin matalan kynnyksen palveluita, jossa voidaan tätä pienellä riskillä lähteä kokeilemaan ja sitten siirrytään normaali yrittäjäksi, jos se niin kuin idea kantaa. Ja tässä mun mielestä sekä osuuskunta että tämä kevytyrittäjävaihtoehto on niin kuin hyviä vaihtoehtoja. Kyllä. Mä vielä yhden hyvän plussan siitä sanoisin, että silloin vuonna 2015, kun tuli paljon näitä pakolaisia, no meillä on ollut 5-6 tulkkia semmoista, että meillä oli erittäin laaja kielitaito. Ja kun kaikki kilpailutetaan, miten yksityishenkilö voi osallistua kilpailutetaan? Että meillä oli, että oli hyvä kilpailuttaa ja sitten, että on kaikki niin kuin nämä perusasiat kunnossa ja piti olla myöskin työterveys. Eipä se ole, niin kuin, ei voi yksityishenkilö tehdä tätä. Joo, se on totta, että meillä juuri tämä tulee juuri siihen, mistä äskenkin puhuttiin, että ne vaatimukset helposti menee tosi korkealle heti kärkeen, kun ei vielä tiedä, että kannattaako se idea, niin siinä tarvitaan tällaisia välimuotoja ehdottomasti. Kiitos mielenkiintoisesta keskustelusta Arto, Sointu ja Heli. Nyt on aika laittaa meillä pakettiin tämä Vastuunkantajat podcastin ensimmäinen jakso ja pyytäisin nimeämään tähän loppuun yhden elossa olevan arvostamanne vastuunkantajan. Arto. Niitä on paljonkin, mutta kyllä mä silti nostan Sauli Niinistön Ylivoimaisesta ykkösenä. Se oli kiteytetysti hyvin sanottu. Sointu. No hurjan monta on kanssa mulla, mutta Erja Luttinen, joka oli silloin tämän oppisopimustoimiston päällikkö ja me hänen kanssaan tehtiin ihan, voi sanoa, valtavasti töitä yhdessä. Kiitos Sointu. Heli. Mulla olisi ihan mielettömästi ehdokkaita, mutta mä valitsen sen, mikä on lähellä, siis ei fyysisesti, vaan kotona. Mun aviomieheni, se on mieletön peruskallio mun elämääni ollut. Ja mä nostan sen ihan ykköseksi. Tukijoukkoja aina tarvitaan. Kyllä. Lämmin kiitos vielä kerran teille keskustelusta.
tästä on hyvä jatkaa eteenpäin, koska vastuullista toimintaa ja vastuunkantajia tarvitaan aina. Näkemisiin. Kiitos.